videota. Nam nam nam. Niin syvälle. Se voi olla punkkeja. Niin, siellä voi olla punkkeja. Muista se. Siinä täytyy. No niin, me kauemmas. Iso. Niin, ei se voinut sitä enempää pidättää. Pois. Oh, melonia. Njam, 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 njam. Tämä on viimeinen pala. Tämä on viimeinen pala. Ai kun mehukasta. No niin. Loppu. Onko se on niin mehukasta? Ei tää ole loppu. Loppu. No niin. Hyvä. Vieläkö jaksat? No niin. Eikö sinne? Koska senhän on sun vähän käteen, mutta ei se haittaa. No, ei sitä tahallaan tee. Joo, njam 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 njam. No niin tekee. Mä koitan kestää ton mässytyksen. Sit kun on hyvä. No niin, tyhjä. Siinä oli banaa. Ei kun ei vielä, mä huijasin. Aha, huijasit melkein muakin. Mitä huija? Siksi mä suokin. No niin, mä luulin, että se oli loppu. No niin, Oho. nyt on oikeesti loppu. Nyt siihen meni karvoja. No. Nyt on ihan oikeesti Lili loppu. Se on niin painava. Noin. Siinä on tekniikka, että sitä ei saa liikaa painaa, koska sit se ei